No niin, Junno Juha tässä Kärpistä terve kaikille kärppäkannattajille. Mä haluan toivottaa oikein hyvää ja rauhallista joulua ja syökää kinkkua hyvin, levähtäkää vähän. Ja samalla haluan kiittää teitä siitä, että olette jaksaneet kannustaa Kärppiä nytkin, kun ei ole ollut ihan sitä menestystä sillä lailla, kun kaikki me yhdessä ollaan haluttu. Niin joukkue, seurajohto kuin te kannattajat. Ja kiitoksia siitä, että olette kannustaneet meitä täällä Raksilassa ja noissa vieraspeleissä. Ja teidän tukenne on juuri se, mitä tuo joukkue eniten tarvitsee. Ja silloin kun joukkue menestyy, niin on tietysti hienoa, kun kannustetaan, mutta erityisesti itse arvostan sitä, että kun ei se menestys ole ihan niin hyvä ollut, niin kuitenkin se fanikatsomo on aina ollut joukkueen takana, niin koti- kuin vieraspeleissä. Toivotan teille hyvää ja rauhallista joulua ja tästä me noustaan. Hyvää ja rauhallista joulua kaikille kärppäkannattajille. Hyvää ja rauhallista joulua kaikille. No niin, kaikille kärppäfaneille niin oikein rauhallista ja hyvää joulua. Hyvää joulua kaikille kärppäkannattajille. Rynnäksen Jussi tässä terve. Haluaisin toivottaa kaikille kärppäkannattajille erittäin hyvää joulua.